Kiitämme kaikkia. Tervetuloa. Bästa passagerare. Vi anländer till Åpan. Vi tackar alla passagerare. Välkommen ihåg där. Det är sitt ljus. We will arrive in Åpan. Thank you for traveling with us and welcome aboard again. Saatavaan, kun saavutaan, niin tuo laituri löytyy tuolta oikealta puolelta ja pois tänne junasta, niin kun pedottaisiin sitten matkatavaran mukaan, jos tämä juna siirretään välittömästi Suomen raiteilleen. Mäkirkunnan puolesta kaikille kiitoksia matkasta ja tilaa jatkoa. Kiitos samoin. Yeah.